No niin, marraskuuta. Marraskuutahan teillä männä, teillä on pojat leikeissä. Nyt on muuten lämmin ilma. 8 astetta, jopa 9 astetta lämmintä. Mutta tähänpä ne lämpimät sitten alkaa loppua, että se on ensi viikolla alkaa pakkaset tulla. Tai tiistaa keskiviikko ollaan 4 astetta, 2-3 on loppuviikko. Elikkä siihen se avovesi kanssa ensi viikolla loppuu sitten, että se rupeaa vetämään tuon pikkujärvettiin jäähän. Isommat vielä mennään pitempään, mutta kyllä se niinku käytännössä avovesi kanssa loppuu siihen. Että maanantaina ehkä pystyy, ehkä tiistaina nipin napin käymään vielä. Ja sittenpä se alkaa pelikikave oottaa. Näin nyt. Sieltä tullut vaimo. Vaimokki sieltä tullut. Onpa lämmin. Sillä on tota... Muistatteko YouTube-katsojat, niin alakuajolta, kun vaimolla on tommonen, sillähän on nyt nuo pidennykset tuosta tukassa, niin muistatteko silloin ihan alakuajolta niitä sen pidennysjutun, kun niitä tukanpätkiä esitteli siinä videolla, kun vaimolla on sitä tukkia aina piässä. No? Tukaat tippu yöllä piässä, kun kyssätti vähän kannikko, niin tukaattiin lähti piästä. Semmoista se on noihin pidennysten kanssa. Sieltä tullut seuraava potilas tuolta. Eljami tullut sieltä. Ei mihän täyttää jo kohta 6. Tästä. No, vetää se siitä. On niin pieni tuo otettu. No niin, on jo kippesti käypi. Ai! Sormi, no käypä se ootama. Minä jo yhden kerran sen vetäisin. No minkäs tekee sä ite pitäis? Siksi kun nyt jo sattuu sormiin. Niin kuin omiin sormiin sattuu. Niin nyt sinä oot mies sitä varten nyt olemassa. Niin. Perkele. Otettapa tuo toinen. Vahvempi käsi. Ei kun... Ei sitä sulla kunnon oteta. Se pitää ite tehdä, ei toinen. No minä ainakin äsken sain sen tehtyä. Askan maa. Minä vetäisin. Laattapas sulle pyst. Ja siipäs lattoo tämän, kun äätiin, että vähän hupaattaa tuossa. Kuka on tämä... Tuota... Nyt. Ammuhan nyt. No. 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 Mitäkäs se titi on? Onko se sulla tässä? Mulla on. Joo, ei tässä mitään. Rauhallisia aikoja elämme. Kaikki pahimmat skandaalit alkaa olla ohi. Tapeettikeisit ja nämä skandaalit on ohi nyt. Skandaalit on tältä vuodelta ohi. Ehkä ensi vuonna sitten uusia. Uusia skandaaleita ensi vuoden puolella. Mutta joo, ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. Täältä tähän.